Morjens, morjens! Se on tippasta täältä katsoja haastekartasta. Kuka sä oot? Aiko sua kiinnostaa jutella mun kanssa? Sano mulle pää! Niin just pää! Pää! Niin, katsotaan mitä täällä arkussa sanotaan. Älä mene pois, hei! Mä tuun sulle lukemaan näitä juttuja nytte. Tässä mä oon ihan sun vieressä, kuule. Tässä mä oon. Vinkki, mene seisomaan koplepylvään viereen, aukaise chesti ja pidä auki noin 5 sekuntia, mene nopeasti eteenpäin. Tässä on joku viritelmä. Viritelmäjuttu. Hei hei, älä nyt mene pois, kaveri. Mä halusin sut mukaan kuule tekemään näitä kauheita juttuja, mitä täältä sitten tuleekaan. Tervetuloa karttaani, luethan säännöt. Saat rikkoa vain lasia, älä huijaa, pidä hauskaa, vaikeustaso rauhallinen, peaceful. Avaa arkku, niin pääset etenemään. Ole nopea. Testa tuon. Noniin. Eikö sua kiinnosta oikeesti pätkän vertaa? Näytät mulle vaan peppua. Oot kyllä aika törkeä tapaus, täytyy sanoa. Aika lailla törkeä. No joo, enpäs minä kerennykään, niin en yhtään kerenny. Näin, kato, nythän myö. Päästiin tänne ylös. Moro, moro, lammas. Toivottavasti joskus vielä nähdään. Minulla on nyt jo ikävä sinua, rakas lammas. Hyvästi rakkaani, sua jään kaipaamaan tänne ikuisiksi ajoiksi. En tiedä, miten voin elää ilman sinua. Sydämeni sykkii vain sinulle, rakas lampaani. Nimeäsi en tiedä, mutta ei se haittaa, koska meidän rakkaus on niin syvää. Okei, jatketaan matkaa. Unohdetaan koko lammas. Mikäs on sitten meidän seuraava haasteemme? Ilmeisesti samanlainen chylemi kuin äsken. Ja katsellaan, oi mikä hitto toi tuolla on. Joku tommonen hieno tönö. Oikein meikäläiselle rakennet. Oi mitä hitto, älä nyt rupee riehuu kaveri. Kato tolleen käy, kun tulee mulle avautuu. Niin, ei yhtään ruveta kuule avautuu tänään. Tänään ei oo semmonen päivä, että kimppa sitä kuolla kupsahtaa teille. Oo, mitenkään mä pääsen takaisin tonne. Meinaanko varmaan pitäisi mennä tonne suorittaa toi edellinen tehtävä. Etteikö sitä saapua kiinni? Kuka on parkkaudumestari tänään, hä? Niin, eli tässä on luultavasti samanlainen viritelmä kuin tuossa äsken. Avaa tän ja sitten tapahtuu kivoin juttu. Älä tule tänne häirittämään mun elämääni nyt. Miksi sä oot aina täällä, hä? Miksi oot aina tommonen kiusaamassa toisia? Niin, ne on noin villet ja pertit aina tommosia, että ne tulee aina hakkaamaan toisia. Katsotaanpa, ethän poikkea tietä. No, minä poikkesin jo tietä, olen hyvin pahoillani. Missä minä olen? Miksi olen täällä? Apua! Eikö kukaan kuule minua? Minneköhän tuo polku vie minua? Ei voi tietää. Nyt mä luulen, että kun mennään tähän koloon, niin asia selviää. Ei mitä? Se oli tommonen tappopaikka, ettei sanois. Niin se kaveri katos. Häh? What? Mä otan vaan osumaa täällä, eikä ketään näe missään. Nyt on pelottavaa meininkiä, nyt on pelottavaa. No tuolla on pari kaveria. Siellä on mun ihana lammas. Mut sit siellä on skellu, ei toivonut mua tappaa. Mä en näe ketään täällä. What? Häh? Mä vaan otan tosta osumaa kauheasti. Siellä on siis joku jossain, joku näkymätön zombi. What? Nyt jumanka... No siinähän sä oot, ja sieltä tulee toinen. Ei säästäkää mua. Joo, eiköhän me olla kuoltu ihan tarpeeksi. Nyt lähdetään suorittaa tätä tehtävää niin kuin piti suorittaa. Elikkä tästä näin ja päästiin läpitten nätisti. Hienompi juttu. Ja seuraava haaste odottaa. Tarina jatkuu. Voi ei! Miten oikein pääsen toiselle puolelle tietää? Koska täällä on iso kauhea edessä. Ja tietenkin kun tästä näin, niin... Okei, ei avainnutkaan. 2 koloa. Mennään sisään. Ei täällä ollut mitään kauheita. Ihan kiva paikka. Voitte, että siellä on parkkouria ilmeisesti tulossa. Voi ei. Ouch! Toi sattui jo kauheesti! Mutta missä kummassa nyt olen? Voi ei! Näin tämän unissani. Tämä on pirun parkour-paikka. Hirveetä juttua. Hirveetä settiä. Minne me ollaan menossa? Tää on aika helppoa. Parkkauri, helppoa.
Kerrankin on täällä yli iisiä. Ei, ei, apu! Apu! Alright, joten se sanoo, että mene tuonne. Mut siellä ei oo mitään. Tarkoittaako se sitten, että tuo... Tos jossain on ilmeisesti joku, että siitä pääsee läpitte. Kokeillaan tätä vieressä. Yes, se oli oikein. Mahtavaa. Mitäs täältä löytyy? Tarina jatkuu. Nois voinut tietyllä laittaa jollain tota noin painelaatoillakin. Huh, se oli vaikeampaa unissani. Onneksi. Mihinköhän tämä tie oikein johtaa? Oh yeah. Lasia sai rikkoa, mutta haluanko minä rikkoa tätä lasia? Kas siinäpä pulmaa. Vai tuolla joku laava? Höm. Haluaisin mä rikkoa näitä laseja? Haluaisin mä mennä tonne? En pääse sinne. Tätä sanoo. Uusi tehtävä on tulilla. Jos pääsit tänne asti, mene hakemaan laavasta minecartit. Eli siellä pitäisi olla jotain tuolla laavassa. Kaiketi, täällä. What? Ei siellä kyllä ole mitään. En mä pääse sinne, pääsinkö? Ei se tarvitse mitään hajottaa. Ei voi klikata oikealla nappulalla mitään, siellä ei ole boksia. Tai mä en pääse vaan tarpeeksi syvälle. Oli täällä sittenkin boksi alhaalla, en vaan jotenkin ylttänyt siihen ollenkaan tuolta ylhäältä. Ja nyt siinä on vähän vinkkiä ja tsekataan sit mitäs tää sanoo. Muista mitä sait rikkoa. Ei saanut kiveä rikkoa, mutta ei tosta ylttänyt. Vitsi sä joko huijaat hei. Sä joko huijaat tai sit huijaan minä. Kuka huijaa, hä? Mitä katsojat sanoo? Kuka huijaa? Jees. Eli se oli tarkoituksella muuten toi tehty silleen, että sieltä ei pystynyt hakemaan. Sitten yes, löysin pikku puumajani. Huom, sisältää mainoksia. Tilatkaa, tykätkää ja kommentoikaa Timpan kanavaa. Minä ihan mies täällä. Seuraavalla sivulla tekijän YouTube. Ei tarvitse näyttää, mutta näytäpä kuitenkin. Ja laitanpa tämän videon kuvauksiin. Tai en siis kuvaukseen, vaan nykyään yli 10 000 yli 10 000 seuraajan kanavalla voi laittaa semmosen chydemin sinne kuvauksen alle, missä kerrotaan, että ketä on osallistunut tämän videon tekemiseen. Ja mä laitan niihin aina näitä tyyppejä, jotka on tehnyt näitä karttoja. Elikkä jos alatte tekemään nyt vasta karttaa, niin kannattaa laittaa YouTube-tili sinne. Ja jos olette aikaisemmin tehneet mulle kartan, niin käykää kommentoimassa omalla tunnuksella, niin mä pistän sen sinne sitten näkyviin. Tää sama ominaisuus on tulossa myös kaikille muille myöhemmin, mutta tällä hetkellä tosiaan vain yli 10 000 tilaajaa omaavalla kavereilla. Kiitos tästä kartasta, tässä oli sitä tarinaa, mahtavaa meininkiä. Ja thumbs up sulle, thumbs up teille kaikille muillekin tilaajille ja seuraajille ja ihanille tyypille ja morjens vaan! Kaksois V ja A, tai kenties tää onkin sitten niinku joku hymiönaama. Mutta paljon on timantteja täällä. Ihania timantteja!